Moikka kaikki katselijat, minä olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan toista Overcooked Co-op läpipelujaksoa. Viime kerralla me aloiteltiin tää pelailu ja tällä kertaa on tapahtunut ihmeitä. Nähtävästi hyvä ruoka ja huonot puujalkavitset ovat houkutelleet apet sinne toistamiseen tänne paikalle. Tervehdys sinullekin. Päivää. Joo, tänään on perjantai 4.12. ja me lähdemme pelaamaan Overcookedia. Mennään varmaan samalla tavalla 4 tasoa per jakso. Mä en sano 4 jaksoa per taso. Ollaan tosi nopeit tässä. Mutta jo lähdetään pelaamaan level 1-6. Ja milläs kokilla mentäis? Mulla on tänään tämmönen tosi eläinystävällinen fiilis, niin mä taidan ottaa tän... Eläimellinen fiilis. Eläimellinen. Mä menisin sanoa pesukarhu, mutta jos tuo on sun mielestä pesukarhu, niin mä en tiedä... Tuo on kyllä 100% varmasti pesukarhu. Mä menisin sanoa... No niin, mä en enää tiedä mistä on. Mä menisin sanoa, että mulla on sellainen fiilis, että se on mursu, mutta mä en sitten tiedä itsekään enää, mistä mä puhun, joten joo. Me ollaan tällä kertaa tekemässä hampurilaisia, koska hyvä ruoka, parempi mieli ja mitä muuta vastaavaa. Eikös me tehty aikaisemminkin jo hampurilaisia? Me tehtiin hampurilaisia. Aini, tää on tää keittiö. Jää sä tuota alas. Aino, äläpä jääkään. Jäin alas. Ei kun no... Mä siis melkein osaan puhua, niin me voidaan pilkkoa just tomaatteja ja salaatteja tässä valmiiksi. Noin meidän lihat muuten palaa tuolla ylhäällä. Mä väitän, että ne ei ihan kerkeä palaa tässä ajassa. Okei, mä olin väärässä, mulla on hyvin suuri. Ei kun ei ne kerkeäkään lähetäille, mä oon pelannut tätä tasoa ennen. Mä käyn ottaan tuon toisen heti pois. Ei, se tulee pohjaan. Mistä me saadaan mitään? En minä tiedä, aletaan tehdä hampurilaisia, siinä on aika valmis tilaus. Where anything? Onko sulla pihvejä? On. Nyt mä teen sillä tavalla, että mä jään tänne ylös. Tuolla on salaattia ja me tarvitaan tomaatto siihen. Jos sä jäät alas, niin mä jään tänne ylös, okei? Okay. Yep. Tuo mulle pihvejä valmiiksi. Äläpä tuukkaan, mä jään tänne. Ai niin, tässä on tää homma, että alhaalla oleva tiskaa, joten... Joten sinä tulet alas. Tuo kerkeää nyt kyllä ikävästi varmaan palaa, mä vähän luulisin. Niin, nyt me päästään sitten näkemään, miten vaahtosammutin toimii, koska Overcooked opettaa meille, että mikä tahansa voi palaa, kun on videopelistä kyse. Ei se kerkeäkään palaa, älä suotta hätäile. Paloturvallisuuskeskuksesta päivää. Oh. Okei, okay, se hyvin todennäköisesti ei kerkeä palaa. Eihän se mihinkään palannut, niin kuin mä sanoin. Siinä on valmis burgeri, alahan viedä. Lautanen, sori, apua joo. Mä tosiaan, tänään on perjantai, kuten minä sanoin, ja meillä oli koulussa itsenäisyyspäiväjuhla. En tiedä, oliko teillä katsojilla koulua tänään, mutta okei, jos on perjantai, niin mä hyvin vahvasti luulen, että teillä katsojilla oli tänään koulua. Mutta ei se ei ollut vielä. Joo, okei. Okay. Onko sulla pihvejä? Olen valmis. No niin. Saisinko mä sain sen siitä, mutta mulla ei ole lautasta. No tee vaan niitä, tee salaatteja, tomaatteja muutama. Mä yritän tykkää tuo noin. Tää onko sivi, kun tässä ei ole minkään maailman painovoimajuttuja, joten lautaset vaan putoaa kevyesti alas, eikä ne voi hajota. Mm. Ne menee toki likaseksi, mutta ne ei mene rikki. Sinänsä hyvä meille, koska salaatti. Tuollakin on yksi ja lautanen. Mehän saadaan ihan reippaasti näitä tilauksia. Meillä on kyllä niin sekavasti kaikki täällä. On. Pysy sinä alhaalla, niin minä pysyn ylhäällä. Joo, kyllä näin. Joo, paistinpannukin pistetään tuonne levylle. Joo. Siis se on aina parasta, kun ei muista pistää niitä sinne levylle. Joo, apetsi, sinun pitäisi tiskata. Ai että. Niin kuin silleen vähäsen. Joo, tänään oli itsenäisyyspäiväjuhla. Mitä sä olit? Ai niin, sä et kattonut koko itsenäisyyspäiväjuhlaa. Olin nukkumassa. Joo. Meillä oli nimittäin tosiaan tänään koululla silleen, että ei ollut pakko, tai siis ei saanut tulla koululle koronarajoitusten vuoksi, niin melkein kaikki vaan nukku, niin kuin yleensäkin tämmöisinä päivinä. Mutta meikäläinenpä ei nukkunut. Olin kuulkaa pitämässä hienon puheen tai lukemassa paperista, mitä mun käskettiin lukea. Mutta olin kumminkin puhumassa siellä koulun edessä ja oli oikein mieltä avartava kokemus. Laita tuo tuonne. Noin ikäloista. Näin. Ja tää on taas hyvä, kun mä pystyn osoittamaan apetsille, mutta tähän ette tietty näe mitään. Ei se on muuten valmis. Tomaattia ja salaattia. Kurkkua ja salaattia ja... Ja sitten vaan äkkiä tilausta pöytään siis niin kuka sanotusti. Kukaan tekee hampurilaisen ilman niitä soosseja? Eikö se mä oon miettinyt kans aina ihan samaa. Ja mistä tuo juusto tuonne väliin ilmestyy? Sekin on kyllä mysteeri. Tää on just niinku Minecraftin kakku, tiiäkö? Oh. Vuosi tuonne kysymys, että mistä ne kirsikat sinne tulee. Siis tää on kans niinku... mä en tiedä. Miten vanhoja keittiöitä nää on, koska mä nyt, ja eikö niinku kukaan työntekijä ole valittanut asiasta? Mä meinaan aika harvinaisen varma siitä, että en niinku ite ainakaan haluaisi työskennellä täällä, jos täällä niinku lattia nousi se lasi. On niinku pieni tämmönen routavaurio vai mitenkäs se meni. Anna mä otan tän, tehdään tommonen yksi helpompi tilaus pois alta, niin saadaan tehtyä vielä.
Aa, meillä loppuu aika. Niin loppuukin. Täytyy sanoa, että se meni paremmin, kun mä olisin taas olettanut. Otetaanpa tuo lautanen tuosta vielä. Mä laitan sille salaatin vielä. Laita. Olepa hyvä. No ei kelvannut salaatti. Nää ei tykkää niinku vegeruuvista. Menetäänkö me pisteitä vääristä tilauksista? Ei menetetä. Okay, ja se mitä, mä oon miten meillä ikinä... Mä muistan, että tästä ei ole koskaan saatu 3 tähteä. Nyt me vaan sekoiltiin täällä. Saatiin, ja kun se 180 on tyyli jo saanut 3 tähteä. Oho. Okei. Okay. Hei, me saatiin uusi kukki. Ja tosiaan tässä on tämmösiä kompetitiivisiä leveleitä. Mitä on kompetitiivinen? Kilpailullisia tasoja. Hei, nyt me päästään katsomaan välikatsiin. Ja ollaanko me kehitytty tämän meidän mestari Sipulin mukaan? Tervehdys minun pienet toverini. Ei kiinnosta, mitä sinulla on asiaa, joten mennään uusia seikkailuja kohti. Näin sanoi hän. Mutta joo, siis mähän oon aina tykännyt nimetä mun videot tosi hienosti. Ja mä tykkään nimetä ne silleen niin kuin aiheeseen sopivasti. Niin mä rupesin miettimään, että mä voisin jokaista jaksoa varten, tai jokaiselle jaksolle antaa eri tämmösen ruokaohjelman nimen. Niin kuin esimerkiksi tämän jakson nimi voisi olla Mitä tänään syötäisiin. Mikä oli edellisen jakson nimi? Lentävä spagettihirviö. Mä nimittäin keksin niin, joo. Tämä. Ja nyt päästään niinku työturvallisuuden huipentumaan. Ai että. mikä olisikaan parempaa? Siis tästä tulee niinku Lego Indiana Jonesin aloituskatsiini mieleen. Siinä on nimittäin semmosia tuhannen, mä en tiedä maa-orava vai mitä. Mä en tiedä mitä ne on, niin se pystyt muuta siellä puolella. Okei. Okay. Tässä on kaikkein paras. Paitsi on ne pitää leikata täällä. Ai pitääkö? Heitä tänne. Sulla on yksi pihvi. Ja siis muuten, nyt jos olette kuunnelleet, niin tässä on koko pelin paras musiikki tässä tasossa. Mä tykkään tästä siis ihan älyttömän paljon. Mutta niin siis, tässä mä oon aina miettinyt, että keille me oikein tehdään tätä ruokaa. Tuolla ei edes näy niitä tyyppejä, joille me tehtäis ruokaa. Ruokataukoa varten. Niin. Mä en tiedä, ruokitaan nälkäistä tietä. Vai mitä täällä oikein tehdään? Mä annan sulle salaatteja, koska niitä tarvitaan suuremmalla todennäköisyydellä. Ja tää on sinänsä helppo keittiö, koska täällä ei tarvitse tiskata, mutta täällä voi niinku odotellessa heittää ruokaa tielle, niinku noin. Okei, okay. Yes. Ruokahävikki ja miten se menikään. Mä voisin tiettyä tässä keittiössä yrittää laskeskella, että miten paljon sä tarvit mitäkin, mutta nää, miksi mun tarvittis? Eiköhän nää meillä läpi kuitenkin. Tein tuommoinen ihan perustilaus ja viesti, koska tässä on vähän tiukempi aikaraja oletettavasti. Aa. Tai nähtävästi näkyis olevan. Nähtävästi näkyis olevan, näin puhutaan suomea. Ota tie siitä yksi tomaatti. How to finish 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ei ku mikä, ABC. 101, se on mahtava sana. On. Sanonta. Onko englanti ollut sinun vahvimpia oppiaineitasi lukiossa? Oletko tykännyt englannin opiskelusta? Ei ehkä vahvimpia ole ollut, mutta ei ihan hyvin kai se menee. Ei minullakaan. Olen saanut englannista 6, 6, 8, 8 ja 7. Ai että. Mä en ymmärrä, miten mä oon saanut 8 niistä 2 kurssista. Varo se, mä en saa sanoa parsa sipuli, mutta se putoaa. Ja se ei tosiaan siis... Mä putoaa. Onko sekin joku laulu? On tietenkin. Okei. Okay. Tuossahan on valmis tilaus. Pistä salaatti siihen. Salaatti vielä. Salaatti tuohon, niin se on valmis tilaus. Hyvä on metsi. Niin ja sitten yksi semmonen perus hampurilainen. On kyllä hyvä kokki. Oot. Tee tuosta. Eikö perus hampurilainen? Niin jo liikin. Tuolla on kiire. Ja siis tää on hyvä, kun mä näytän Apetsille asioita, mutta tehän ette näe, mitä mä näytän sinne. Sillä alkaa tosiaan olla jo vähän sen kiire, joten oletpa vauhdikas sen kanssa. Niin sä pleit. No, hyvä. Ja sitten yksi perushampurilainen, sulla ei ole pihvejä. Mulla ei ole pihvejä. No niitähän tulee. Sä voit tulla hakemaankin vaikka, tai no ei sun tarvitse. Ei, nyt siihen meni salaatti. En mä halua salaattia. No ota vaan uusi leipä. Niitä kyllä riittää täällä keittiössä. No joo, en tiedä. En minäkään, jos ihan rehellisiä ollaan. Sitten semmonen perushampurilainen seuraavaksi. Joo, on tulos. Joo. Ei kerkeä. Kerkeä ihan mainiosti. Mutta niin tosiaan, minä pyysin viime jaksossa kommentteja, mutta kukaan ei kommentoinut. Joten tällä kertaa emme voi nostaa yhtään kommentteja esiin. Se on valmis, vie vaan. Mitä jos ensi kerralla pysytään toisinpäin, sitten tuo pihvi tuohon? Ei siihen. Apetsi, nyt sinä ryssit asiat. No vie vaan se tilaus. Nyt me vaan saatetaan feilaa tuo yksi, mutta ei se haittaa mitään, sulla ei ole pihveä. Okei, lol. Voi että kun aika loppuisikin nyt, no ei se valitettavasti loppu vielä. Siis menettäkö tästä pisteitä?
Mistä? Siitä kun ne menee ohi. Joo, siitä. Jos ei kerkeä ajoissa, niin siitä menee valitettavasti okay. Pistet. Me ollaan pelattu tää peli jo kerran läpi, kyllä se joo pitäisi tietää. En mä muista. Ei mulla ole niin hyvä muisti. Seuraavasti tuo ja tuo hampurilainen, tuo toinen ja kolmas. Eli tässä semmonen ihan perus, niin ei menetetä siitä. Perus? Perus hampurilainen. Siis kuka ihme syö hampurilaisen pelkällä pihvillä? Niinpä. Ja nähtävästi joku. Äkkiä se perus hampurilainen. Ja voit sen jälkeen se kerkeä... It's a blade. Rii, mulle on lautasikaa. No niitä tulee ihan juuri. No se ei kerännyt hävitä mihinkään, ei mitään hätää. Mä luulen, että tuolla saa kyllä täydet pisteet. Ei voi saada. Ei saanutkaan. 214. No joo, ei ihan. 100 lisää, mutta se oli eka taso, josta me ei saatu täysiä tähtiä. Tähän mennessä siis. Sais kyllä hävet. Sais kyllä. Ja sitten lähdemme tasoon numero 2-2. Voi ei tämä keittiö. Viimeksi kun mä pelasin, niin tässä oli grafiikat ihan hajalla. Ja näyttää olevan vieläkin. Tää Epic Games-versiot peleistä on aina hyviä. Me tehdään keittoja. Siellä on tomaatit. Tässä on nyt, sä tuut vaan tuohon ne. Näekö mä leitkuu lautia? Minä näen ne. Mitä? Minä näen aina vaan tänne tomaatteja. Ai sinäkö vain näet? Tai no siis niitä on tässä alhaalla. Kyllä sä ne taidat nähdä. Ja täällä on näitä hiiriä. Niin joo, ne vie mun sipulit. Niin viekin, ei näe enempää tomaatteja vasta sieniä. Sä vaihdat nyt tälle puolelle. Oh. Tää on tosi sekava keittiö. Ja sitten näitä pystyy X-llä, kun rämpyttelee. Sitten pitäis keksiä, missä on lautaset. Haluaako joku kertoa, missä... Missä mä oon? Okei, mä oon tuolla. Otetaanpa alusta, me nimittäin peilataan tää ihan huolella. Missä mulla on X? Missä mulla on paussi? Saa paussille tätä. Restarttaa, hyvä. Niin lautasia on nyt tuossa. Okei, mä menen ottamaan tomaatteja, sä leikkaat. Eli tässä on tosiaan silleen, niin kuin, että ei kannata tehdä yhtään enempää näitä aineksia kuin tarvitsee, koska ne hiirulaiset suurella todennäköisyydellä vie kaiken. Ja mä oon muuten yleensä semmonen pelaaja, että mä restarttaan aika nopeasti. Ja nyt sä vaihdat sinne, kuten, no niin hyvä hoksasitkin. Mä käyn sitten jossain kohdin ottamassa tuon keiton. Vien nää heti pataan, kun kerkeät. Joo. Ja meikäläinen käy nyt hakemassa. Voiko ne tuolta padasta käydä hakeen noita? Ei voi sieltä, ne ei pysty. Just noin, siinä on sulla X-nappain. Anna vaan tänne, okei. Niin tää on hyvä, kun tosiaan kuuluis käyttää Xbox-ohjainta. Ai mä oon leikkaamassa, okei. Niin olet. Ota tuo lautanen seuraavaksi. Noin, sinne tuli taas hiiri. Ja niitä tosiaan vaan kerran pitää kopauttaa, niin ne saa tarpeeksensa sen jälkeen. Tai okei, yleensä pitää. Tää peli on vähän jännä. Mut siis tää on kans niinku Overcookedin erikoisuus, sipulikeitto. Kuka helekkari haluaa syödä sipulikeittoa? Sipulikeittohan on ihan hyvä. En oo ikinä syönyt sipulikeittoa, mutta mä kannattaa maistaa. Okei, pistäpä sä tuon lautanen, niin mä rupian... Ei siinä kyllä pelkkää tuota normisipulia ollut, mutta... No kun siis mä kans vähän mietin, että kyllä täytyy olla aika harvinaisen mautonta, jos meinaat pelkkää sipulia syödä. On. Hyvä, sä kerkesitkin ottaa sen, sieltä tulee seuraava. Et muuten vie meidän sipuleita. Tää on jännä peli, mä vien nuo pataan, älä hätäile. Olen nopea. Olen nopea. Ja siis tää on sekaava keittiö. Tää on varmaan yksi pelin sekaavimpia, jos multa kysyt. Joo. Mutta se on kivaa, koska Overcookedin pelaajat rakastavat sekaavuutta ja sitä, että mitään ei saada valmiiksi. Tai oikein asiakkaat ei rakasta sitä, että mitään ei saada valmiiksi. Mutta jos katsojat on meidän asiakkaita, niin ne tykkää siitä, että mitään ei saada aikaan. Olen tullut tässä syvällisessä pohdiskelussani seuraavanlaiseen lopputulokseen tosiaan. Terveisin filosofia 1. Onko sulla filosofia 1 kurssi ollut vielä? Ei ole. Se on muuten kiva kurssi. Okei. Minä olen käynyt sen. Olen lukion toisella, jos joku ei sitä vielä tiennyt, niin on ihan oletettavaakin, että mä oon käynyt ekan vuoden kurssin. Tai no ei se varsinaisesti ole ekan vuoden kurssi, mä tiedän, että osa käy sen vasta kolmantena vuonna. Nyt muuten tehdään näitä sieniä aika pikkasen pitkälään. Noin ikään. Mikä on muuten, nyt kun Apetsikin on tosiaan lukioon siirtynyt, niin mikä on ollut sinun lempparikurssisi, jonka olet tähän mennessä käynyt? Tähän mennyt? YH2. Okei, se on hyvä. Kaikki tuntuu. Se oli oikein hyvä kurssi. Mä vaan kuulun, että kaikki vihaa sitä kurssia yleensä. No se on kuulemma osalle aika vaikea, mutta no joo, mun iskä sanoi, että se on niinku yliopistotasoinen kurssi. Aa. Mä että jos yliopistossa on noin helppo, niin mä pääsen helpolla. Tuu hakee sienikeittoa. Mitä sienikeittoa? En minä tiedä, tuu tekemään tomaattisoppaa piti sanoa. Hyvä. Ja sitten tässä on kans yksi näitä keittiöä. Leikkaa vaan tuo. Päästään vähän nopeammin. Mutta siis niinku tässä on kans, täällä keittiössä on pieni hiiriongelma, eikä kukaan ole kiinnittänyt siihenkään huomiota.
Näinpä. Mä voisin tehdä analyysin Overcookerin työehtosopimuksen ja niinku työturvallisuusjuttujen täyttymisestä. Sitten hakkaa se! Mä en kerennyt, lol. Otan vaan sieniä lisää. Mä just hakan. Sieniä, mitä? Ei kun, sipulisieniä. Ensimmäistäkään sientä ei tarvitse kyllä, mutta... ei tarvikaan. Sipulisieniä sen sijaan kyllä tarvitsee. Niitähän tarvitsee aina. Tuukko sä leikkaamaan? Mä vien tuon. Jos mä saisin ton sipulin käteen, niin joo. Joo. Hiiri pois. Tää on hyvä, mene pois. Tää on hyvä, kun mä vuoron perään heittelen tuota toista. Lyö sitä hiirtä. Lyön. Ja sen jälkeen viedään pataan. Koska kun laitetaan lisää täytettä pataan, niin kaikki onnistuu. Älä välttämättä tee tuota sipulikeittoa, tuo kerkeää minkä hävitä. Mä luulisin. Aina ei se kyllä kerkeä hävitä mihinkään, kun meiltä loppuu aika. Mutta ei se mitään. Tämä olisi varmaan mukava keittiö, jos tuota... se nyt vielä raakaa tomaattia sinne. Haluttiin keittoa, että tuossa raakaa tomaattia. Näköjään se tarvi lauta sen siihen alle. No ei, sillä me saatiin kyllä kuule kolme kappaletta tähtiä. Hei, tämmönen silmälläkin päin. Tämähän näyttää ihan sinulta. Vai mitä? Saisi tulla lisää eläimiä. Joo. Me olemme eläimien ystäviä. Voi ei, tämä on ihan perseestä. Tämä on tää liukuhihnakeittiö. Me ollaan pakosta. Joo. Tämä on ihan karmea. Tämä tajan muistaa. Joo. Mä annan sulle nyt aineksia ja sä otat niitä. Okei. Okay. Joo, ja tässä piti muistaa, että ei saa liian tiheään. Ja sun pitää paistaa nuo. Ja tosiaan tässä piti muistaa se, että ei saa liian tiheään tahtiin antaa toiselle tavaraa sanoa Lare ja tuo saman tien kaiken kerralla. Niin, ja sitten mä annan sulle... Pitääks mun tehdä noi burgerit valmiiksi? Pitää. Joo. Mä teen vaan pihivejä mahdollisimman paljon, niitä on aina hyvä olla tulossa muutama chipale sieltä. Näin. Mut siis tää on jännä keittiö. Tämä on hyvin erikoinen. Ja sitten muista, että sä et anna mulle niitä burgereita enää, joo, vaan joo, koska sitä tuli tehtyä ennen. Sun pitää antaa tuo paistinpannu vielä takaisin mulle. Ja salaattajakaan sä et ai sä et voi pistää sitä. En, koska mulla ei oo. Ja sä annat takaisin just noin. Ja sitten palautat sen. Hyvä, nyt tulee tää salaattiburger, sä annat ton salaatin mulle jo takaisin. Ja sitten mä annan, ai niin, että paistinpannu piti muistaa ottaa hyvin kamala. Tää on ihan kauhistuttava siitä se. Ai ja mulla on vielä likaset lautaset. Tää on semmonen keittiö, että täällä tulee niinku kiertämään asioita siihen malliin. Hei, sen on paistinpannu. Se on tulossa sulle. Joo, hyvä. Ja mä en anna sulle enää likaisia lautasia takaisin, voi kamala. Mitäs mä teen sillä tavalla, että mä annan sulle niinku aina valmiita lautasia, joissa on hampurilaisia päällä? Siis kun sä voisit pistää ne pihvit siihen valmiiksi. Hyvä, kun sanoit, että mä en hoksannut asiaa. Niin, miksi ihmeessä mä tekisin edes? Nää on paljon nopeampaa. Niinpä. Se on muuten valmis. Mitä sä tarvit seuraavaksi? Luettele. Normisetti. Okei. Mä tarvin normisetti. Sä teet hampurilaisen mulle. Okei. Mä teen sulle hampurilaisen, asia selvä. Annat sä sitten mulle ton lautasen paikka heti valmiiksi. Heitä muuten tohon se biiffi valmiiksi. Joo, niin mä varmaan heitän. Aikamoista biiffiä täällä. Nyt multa loppuu jo pöytätilaa kesken. Ja mulle ei oo mitään tekemistä täällä. Tää on tosiaan ihana, kun toinen on aina niinku tyhjän panttina suurin piirtein. Ja toinen on sitten vaan, että mitä, minulla on paljon hommaa. Mitä aina sitten? Tässä käy näin. Niin on. Sano mitä seuraavaksi. Salaattiburgeri. Okay. Heitä salaatti yksi. Vaikka kaksi. Ai niin joo, mun on pakko antaa ne eka sulle. Joo. Siis, tääkin on siis... mua käy säälliksi tää käytännöllisyys. Tässä hommassa tomaatti, okei. Mä voin lisätä noi salaatit sitten niihin. Joo, se on selvä. Sä teet niitä perusburgereita. Okay. Itse asiassa se on hyvä idea. Me ollaan tehokkaita tässä hommassa. Dream team. Sieltä tulee valmis. Se on kyllä todellinen dream team. Ota vaan tuo valmis burgeri ja WC ekana. Ennen kuin se kerkeää hävitä. Eipä mitään. Siis ajattelin, jos me perustettais kesäkahvila. Se olisi maailman huonoin kahvila. No joo, mutta siellä voisi olla niinku puujankoja. Me tehtäis joku just tämän näköinen keittiö sinne. Kun siis ei ole edes viitsi. Tämä vaikuttaa hienolta, mutta siitä tulee varmasti lisää pisteitä. Todellakin saa lailla. Liukuhihnat tarjouksessa. Joo. Ostetaan koko rahalle. Tämä huutaisi automatisoida pyytton skriptille. Eli ai metin että kätevä. Niin kuin kaikki meidän viritelmät on aina niin loistavia yleensäkin. Joo. Oi herra jestas. Nyt sitten ihan perusburgeri. Mut siis jos tuota... Siis miksi tehdään jotakin, joka kestää 3 minuuttia, kun sä voit käyttää 3 tuntia pyyttöön skriptin tekemiseen? Älä. Ja sitten se on kumpiskin. Ja sitten sille menee vaan 4 tuntia. Niin. Mutta mikäs siinä? Pikkuvikoja.
Oi hyvä näin. Mutta jos olette joskus käyvään Romaniemelle ja teette joku LA-kesäkahvila, niin tervetuloa. Puujalkavitsit on se juttu. Voisi olla esimerkiksi tunnuslauseemme. Ja mä en ehkä pistä lautasia roskakoriin. Siitä ei ole kovin paljon apua. Viestitilaus tosiaan ekaksi. Joo, ja sä voit heittää mulle niitä rehuja. Rehuja. Nyt oli kyllä taas niin, ei paitsi tämän jälkeen. Ei, me kädetä tähän mitään. Ei saatu ihan 3 tähteä, mutta ei se kauas jäänyt. Nyt voidaan vaan pistää mahdollisimman paljon ruokaa roskiin. No ei kyllä kerennyt mennä roskiin. Tää oli viemässä valmista piihviä. Ei kun valmista, no tosi valmis raakapiihviä. Hei, me saatiin taas tämmönen kilpailuneen laivataso. Nuo on ihan mahtavia, jos on tyyliin 3 pelaajaa tai 4 pelaajaa. Oh god. Ja siis kun tätä Overcookedin perustarinaahan voisi pelaa kans 4. Mä en tavallaan haluaisi nähdä ja, sitä. Ja siis mietin, miten joku tommonen keittiö toimis. Ja tämä on vielä pahempi. Tässä ainoana ongelmana on, että mä sitä ruokaa. Elikkä mä teen, sulla on lautaset. Ja mä paistan oletettavasti. Ja mä pilkon. Joo. Eli nyt mennään niinku rauhassa. Nyt mennään hyvin rauhassa. Joo. Ja tosiaan tässä voi mennä kaikki ruoka roskiin, niin se on huono puoli. Kuten näkyy. Jep, ja sä annat pihvit mulle. Tuolta. Ja sitten käyt ottamassa ne tomaatit hirveellä kesällä. Tämä on ihan kauhea, siis hyi olkoon. Hyi. Oliko se valmis? Eikö siinä ollut pihviä? No niin. Voi herra. Pihvi tulossa. Joo, kiitos, anna vaan. Jestas. Niinku, mä voin vaan kuvitella. Ota leipä valmiiksi. Mä voin niin kuvitella. Ai sun pitää antaa mulle leivä. On. Siis mietin, mitä ne pelintekijät on kuvitellut. Ja siitä, sä annat mulle sitten nuo tarjottimet takaisin. Sä olisit voinut pistää sen tuohon ekaan burgeriin. Hä? Sä olisit voinut pistää sen pihin tuohon burgeriin. No ei saa haittaa, niitä tulee ihan just lisää. No mä palautan tuo. Joo. Ai niinku semmonenkin oli tulossa, no niin se on hyvä. Noita perustilauksiahan on aina. Ja sitten otetaan vähän lisää rehuja. Siis tämä, jos joskus päädytte työskentelemään tällaisessa keittiössä niin kuin oikeassa elämässä, niin kertokaa kommentteihin palautetta, millaista se oli. Mitä voitaisiin kehittää, kun on se pakollinen palautekysely. Joo. Nyt mä muuten annan sulle sitten taas noita leipäburgereita valmiiksi. Ai niin, leipäburgereita? Ai että. Eikö olekin täysin suomenkielinen ja oikeaoppinen sana? Leipäburgeri. Larre, mitä sä oikein säädät täällä? Otahan siitä toinen pihvi vielä. Ota sinä pihvi. No minähän otan pihvin ja pistän paistumaan. Ota pihvi. Ja otan vielä 3 pihvi. Näitä on aina hyvä olla paljon. Siis, mutta kyllä näissä ravintoloissa vaan porukkaa käy katsoa tuota tilausten määrää. Ne ei vissiin tiedä, mitä kulissien takana tapahtuu. Ne näkee vaan valmiin lopputuloksen. Tai sinne tulee juurikin siksi, että ne näkee tän. Tätä on markkinoitu enää maailman paskimpana keittiönä, mikä on suoraan sanoen ihan syystäkin. Joku amatöörisuunnittelija sen. Joo. 6 vuotta insinöörinä. Oli maanantai. Palautettava. Miten sä nyt teit kokonaan sen hampurilaisen sieltä? No mä tein sen nyt sulle valmiiksi. Tää on tiedäkö, kun sun niinku työ pitää olla palautettuna 23.59. Niin mikäpä ettei, tää on se juttu. Seuraavaksi tulee taas sulle valmis hamppari. Täältä tulee lautan. Okei. Okay. Mitä näille lautasille muuten tapahtuu, kun ne menee roskiin? Mä en tiedä, siinä kestää hetki, että ne respawnaa. Siihen salaatti päälle. Näin. Ja sitten palautat sen. Sen jälkeen teet toisen salaatin. Mä en pistä ehkä puhtaita astioita tuonne tiskiin enää uudestaan. Oi hyvänen aika. Ja sä teet näköjään niinku valmiita noita perusburgereita. Mä pystyn tekemään sulle taas jo valmiita perusburgereita. Ota toinen pihvi vielä. Mut siis oikeesti, minkä takia lukiossa ei oo kotitaloutta? Se on suunnilleen tätä tasoa. Sä annat mulle sen paistamattoman pihvin. Aa niin, annan kyllä. Joo. En pistä sitä burgerin väliin. ei oo semmonen mikä se on raaka pihvi, vai mitä kun niitä on mediumia, vähän vähemmän mediumia. Joo. Onko sinulla mielipidettä siitä, että mikä on paras pihvi? Pitääkö sen olla medium vai vähän vähemmän? Pihvi on pihvi. Okei, minä olen hyvin samaa mieltä. En ole koskaan ymmärtänyt, mitä ne mediumit sun muut tarkoittaa. En ole niin tarkka pihvien kanssa. Joo, mä kahvin kanssa kyllä olet. Miksei Overcookerissa muuten voi tehdä kahvia? Oisko joku modi? Oisko mitään? Ja tuo on valmis. Tähän menee yllättävän hyvin taas vaihteeksi. Meillä ei kertaakaan mennyt vielä roskiin. Ei olekaan. Ei, se on muuten totta. Hän nuolaisi ennen kuin tipahtaa, kun 10 sekuntia aikaa jäljellä, mutta... Mutta joo, se oli... Ja 172 pistettä, se meni mun mielestä aika vahvasti. Joo, tästä tuli nyt BG-burgeri. Okei.
hyvä, että tuosta ei menetä pisteitä. Saataisiko jopa 3 tähteä tästä keittiöstä? Oi, saatiinhan me. Loistavaa. Hei, nyt on... Tällä on maanantai tällä kaverilla. Joo! Tää oli, kun teettekö jokaisen kouluruokalaan se päällikkö. Miksi mä hain tänne töihin? Ei millään pahalla koulun kokkeen kohtaan, mutta hei tuota, me ollaan menty vissiin 4 tai 8 tasoa tästä jaksossa lävitte. Menipä taas. Jotain sieltä väliltä. Joo. 25 minuuttia mennyt videota, niin se voisi minun puolesta tarkoittaa sitä, että tämä ja läpipeluujakso Overcooked läpipeluuta rupeaisi pikkuhiljaa olemaan tässä. Ai sulla katkes ohjaa. No se on hyvä, että se katkeaa tässä loppuksessa, mutta joo tuota tosiaan. Tässä välissä, kiitos kovasti kaikille, että katsoitte. Jos video aiheutti teissä minkäänlaista nälän tunnetta, niin muistakaa pistää videolle tykkäys. Muistakaa tilata kanava, mikäli tällainen ruoka-aiheinen pelisisältö kiinnostaa enemmän, ja mikäli luulette, että teillä olisi kaverit, jotka olisivat mahdollisesti kiinnostuneet minun puheestani, Apetsin puheesta, Overcookedista tai mistä tahansa muusta, mitä täällä kanavalla löydätte, niin voitte pistää kanavan jakoon. Mutta tässä välissä ei mulla enää muuta, tulevaisuuteen saakka minä olin Lare, vieressäni istui Apetsi, ja seuraaviin videoihin saakka se olisi meidän ja minun puolesta vaan, että morjens! Hei hei.